Bye. Hello ihmiset, mä oon Elina ja tässä videossa mä aion testata TikTok-meikki-häksejä. Siis mulla on semmoinen niin kuin oma tietty tapa, millä mä teen mun meikit, mikä mä sanoisin, että on silleen suht niin kuin aika normaali tapa. Mutta mä en ole tosiaan koskaan testannut mitään tämmösiä meikkihäkkejä, joten mä oon oikeesti aika innoissaan tästä videosta. Joten sitten vaan aloitetaan. Ja siis tosiaan mä kuvaan siis mun videota puhelimella, niin mun puhelin ei ole nyt tässä niinku mun käytössä katsoa niitä meikkihäkkejä. Niin mä katsoin kaikki etukäteen ja kirjoitin ylös vihkoon tälleen kunnan old school tyylillä. Niin toivottavasti muisti pelaa ja mä muistan, mitä nämä kaikki häksit oikein on. Okay, joo. Eli ihan eka meikkihäkki on tommonen tai jonkun näköinen. Mä en tiedä, joko tulee tähän tai sitten cut ja sitten tulee klippi tähän ihan niinku tähän, mutta joo, se ehkä on tossa, ehkä ei. Eli se on siis tosiaan tämmönen, että miksataan meikkivoidetta ja primeria ja sitten sitä käytetään niinku meikkivoiteena. Siis mä en ole ennen ajatellutkaan tätä, että ne voi niinku sekoittaa keskenään. Niin katsotaan, että lähteekö tää mun niinku päivittäiseen meikkirutiiniin vai ei. Koska siis tää vaikuttaa siltä, että tää voisi joko olla niinku ihan superhyvä, tai sitten niinku ei yhtään hyvä. Joten let's see. Ai niin, tää on mun meikkivoide. Siis tää on niinku Alelaarista 370. Ja siis tää on ostettu jotain niinku, en mä tiedä, vuosi sitten. Tää on sale mennyt jo vanhaksi. Mutta tää on siis niinku mulle ihan liian tumma väri nyt, kun talvi on jo silleen alkanut. Mä haluan kumminkin käyttää tätä, kun mä en halua heittää tätä niinku hukkaan. Niin mä muuten niin rakastan tätä primereista. Tää on jotenkin, tuntuu niin fancyltä aina kun ottaa niinku tällä. Tätä täältä. Siis mä en yhtään kiinnittänyt huomioon, että paljon se laitto. Niin. Mut mä veikkaisin, että just se määrä, mitä laitetaan niinku kasvoillekin. Että mä otan ehkä ihan vähän vähemmän. Okei. Okay. Veikkaisin, että tää olisi niinku ihan hyvä määrä. Joten sitten vaan sekoittamaan. Mä sekoitan nyt tämmösel vanupuikolla, kun mä en miettinyt yhtään etukäteen, että millä voisin sekoittaa näitä, niin nää on nyt tässä. Okei. Okei, sit laitetaan naamalle. Ja tää on siis se, mitä siitä vanupuikosta jäi, kun mä haluan heittää sitä hukkaan. Niin tosiaan nytten lähdetään testaamaan. Tää on ihan väärän värinen mulle, apua. Siis mä näytän niin pelottavalta, apua. Sitten Beauty Blender peliin ja toivotaan, että se auttaa jotenkin. Siis tää vähän polttelee mun kasvoja, joka siis ei todennäköisesti johdu tästä niinku meikkihäksistä, vaan todennäköisesti siitä, että on varmaan vanhaa pilalle mennyttä meikkivoidetta. Että en tiedä, ehkä mun pitää vaan hyväksyä se, että mun pitää varmaan heittää toi pois. Mut vaikuttaa siis lupaavalta tän niinku meikkihäksin suhteen. Siis ei tää nyt näytä niinku niin pelottavalta, kun mä oon blendannut tän. Ja sit se niinku ehkä vähän matchaa mun kaulaa enemmän kuin niinku mun kasvoja. Joo. Oikeesti tää polttelee mua. Siis mun kasvoja tää meikkivoide. Mutta siis tää oikeesti näyttää niinku tosi smoothilta tai silleen. Et niinku toi niinku tekstuuri mitä tossa on, niin se on niinku ihan vaan mun iho. Niinku ihan huoksi. Mut siis tää meikkivoide, niinku primeri sekoitus, niin tää oikeesti voisi olla ihan niinku hyvä juttu. Mä en tiedä, niinku aionko mä tehdä tälleen niinku silleen jatkuvasti aina kun mä meikkaan, koska siis mä en sinänsä, tässä ei sinänsä ole mitään niinku eroa siihen, kun laittais vaan primereista meikkivoiteen, mut siis niinku ei tässä mitään haittaakaan silleen oo. Sitten seuraava meikkihäkki, häksi, makeup hack, joo. Niin se tulee jossain. Olisiko vaikka tossa? Eli tää on siis semmonen, että laitetaan ihan normaalisti concealeria silmien alle, mutta myös poskipunaa. Ja siis tästä mä en ole niin varma, että miltä tää tulee näyttää. Tossa videossa se näytti ihan hyvältä. Mutta siis mä en yhtään tiedä, kun mä en koskaan ajatellut, että niinku poskipunaa silmän alle. Kun mä ajattelin, että niinku just yrittää välttää sitä
silmän alla niin kuin sitä punotusta. Mutta ei voi koskaan tietää. Tää saattaa näyttää tosi hyvältä. Mutta katsotaan. Eli ihan niin kuin normaalisti, tälleen niin kuin sisä- ja ulkokulmaan. Mut sitten tohon keskelle laitettiin poskipunaa. Paljonkohan pitäisi laittaa? Onkohan toi ihan liikaa? Mä olen tonne sanoa vielä. Okei. Tässä on tosiaan tämä meikki. Häksi ennen kuin ollaan blendattu, niin sit vaan testaamaan. Sanoin, että tulee oudosti. Joo. Pitää hetki päivitellä, miten mä aloitan tän. Okei, ehkä vaan niin kuin aloitetaan tästä. Okei. Siis tää itse asiassa niinku toimii ja näyttää hyvältä. Siis tää on oikeesti hyvä niinku meikkihäksi. Siis oikeesti, tää toimii. Ja siis tää on tosi hyvä, jos haluu semmosen niinku luonnollisemman niinku concealerille silmien alle jutskan. Siis jos haluu niinku, et ei näytä niin silleen kirkkaat tossa niinku silmien alla, niin tää on oikeesti tosi hyvä. Kun tää näyttää niinku tosi luonnolliselta just. Joo, tykkään. Mä saattaisin jopa alkaa käyttää tätä meikkihäkkiä, mutta joo. Otetaan seuraava, tässä vihkossa lukee, että Columio Contour Poskipuna Highlight. Mulla on tässä tosiaan contouria, poskipunaa, highlighteria. Tuli pieni oikosulku. Ja näillä tehdään tosiaan seuraava meikkihäksi. Eli siis tossa videossa selitettiin silleen, että kun yleensä tehdään sille, että tähän menee contour, poskipuna, highlighter silleen viivoina, niin se näyttäisi paremmalta, jos tekee silleen, että laittaa niinku... Mä muistan, missä järjestyksessä se oli. Niin, että näyttää paremmalta, jos laittaa contour, poskipuna ja pienen pisteen highlighteria. Joten nyt lähtee testiin. Mä mietin, että kannattaisiko munkin tehdä silleen, että mä teen toiselle puolelle silleen, niin kuin mitä näissä yleensä tehdään. Ja sitten toiselle puolelle silleen se niin parempi versio. Mä varmaan teen silleen. Joo. Mä taisin mennä mun hiuksiin. Siis mä en oo käyttänyt tätä highlighteria niinku... Siis kun vaan kerran tyyli. Kun mä yleensä käytän niinku sitä... Mikä se on? Siis ei tää liquid vaan just se toinen. Siis se... Miks sä sitä nyt kutsutaan? Siis se puuterimainen highlighter. Tässä on nyt tää eka puoli. Mä en tiedä, näyttääks tää kamera niinku yhtä niinku vahvalta kuin oikeassa elämässä. Tää näyttääks yhtä siis samanlaiselta. Mutta toivottavasti. Siis mun mielestä tää näyttää oikeesti tosi hyvältä. Niinku, siis mä en tajuu, että miten tavallaan tarvis silleen korjata, mutta siis mä oikeesti kiinnostaa, että onko tää oikeesti parempi vai niinku ei. Noin. Noin. Mulla on niin nyt keskittynyt fiilis tässä. Keskittynyt ilmiä kaikkea. Siinä on se. Okei. Mistäköhän... No, aloitetaan nyt täältä. Tässä on nyt tää toinen puoli. Ja katsotaan, että miltä nää näyttää silleen, mitä eroa näissä on. Okei, no tää siis näyttää, tai tavallaan tää menee silleen vähän ylöspäin. Niinku esimerkiksi tää poskipune ja kaikki. Ja sit nää on tavallaan vähän tälleen yhdessä, niinku yhdessä kohtaa tolleen. Mutta tää on semmoinen swoop. Ja tää on silleen vähän just silleen luonnollisempi. Joo. Tää on silleen, niin mä en sanois, että tää on silleen, niin tää on automaattisesti parempi. Tää on vaan silleen, että kummasta sä tavallaan tykkäät enemmän, että kumpi on sun silleen henkilökohtainen suosikki. Mä sanoisin, että tää on tosi kiva häkki, just taas silleen luonnollisempaan niin meikkiluukkiin. Mutta tää on tosiaan semmoin, mitä mä käyttäisin just jossain, niin kuin, jos tekee just vahvat silmämeikit tälleen. Seuraava häkki varten avataan ihan uusi eyelineri. Eli tää on tosiaan semmonen, että...
Eli, tää on muuten kiva. Aha. Okei, mä en tiedä, miksi mä näyttää tätä mukana. Mutta kumminkin. Tää on tosi kiva. Kivan näköinen paketti. Vaikuttaa lupaavalta. Mutta joo, ei siis kuulu hehkuttaa tätä, vaan tää on siis tämmönen, että tehdään eyelinerit liikuttamalla päätä. Silleen tosi nopeasti. Ja tää mua silleen semisti vähän jännittää. Tai silleen, jännittää, se on meikki ja se voi ottaa pois. Mutta silleen niinku, että siis tästä mulla ei ole niin itse varmaan olla. Okei, let's go. Mä en muutenkaan niin pitkään aikaa tehnyt eyelineria. Sitten mä en yhtään niinku... miksi mä jännittää? Okei. Okei, let's do this. Ja te ootte tässä mun mukana kannustamassa, joten niinku ei mulla mitään hätää. Okei. Apua, mun käsit! Okei, no niin. Miksi mä osasin ton noin hyvin? Mitä? Uploadit. Kiitos siis. Mitä? Oikeesti, mä laitan ton oikeesti mun niinku CV:hen. Siis toi on niinku... Miksi toi on noin hyvä? Hyvä minä, okei. Okay. Siis toi näyttää hyvältä. Tää seuraava menee ihan päin puuta. Okei. Okay. Tääkin menee hyvin. Noniin. Let's go. Hei, nyt oikeesti. Tää on nyt niinku joku taito. CVC menee, siis oikeesti. Oikeesti. Kaikki nyt antaa mulle raikuvat uploadit. Tästä tuli mun uusi lempitapa niinku tehdä eyelineria. Siis tää on ensinnäkin ihan super niinku kivaa, tai silleen niinku tehdä vaan tolleen. Super nopee. Ja siis toimii ihan mainiosti. Nää on kyllä vaan tämmöset niinku ihan pikkuviivat tai silleen, et niinku mä vähän paksun. Yeah. Sitten viimeinen, mutta ei... viimeisin, mutta ei vähän... Miten se sanota menee? Okei, kumminkin. Nyt lähdetään vikaan meikkihäkkiin. Ja tää on tämmönen kuin oval lining. Eli kun yleensähän niinku jotkut tykkää silleen overlinata, että niinku laittaa silleen huulet silleen ns näyttää isommilta. Mutta tää on taas silleen, että niinku vaan tosta keskeltä sille piirretään jonkun näköinen niinku siis oval, eli soikio tuohon niinku huulten keskelle. Joo. Ai niin, ja tätäkin varten me avataan ihan uusi meikkituote. Tämmönen joku Nyxin Professional Makeup Lip Pencil. Joo. Mitäs tää nyt lähtee soki? Okei, no niin nyt päästään jonnekin. Tää on kiva värinen. Sitten otetaan huulista meikkivoiteet pois. Eli ekana me niinku piirretään kaksi viivaa. Ai kun tää on terävä, herra jestas. Ja sit siis me piirretään eka puolympyrä, täytetään se ja sit toinen puolympyrä. Ainakin silleen mä ymmärsin. Mä en tiedä, onko se sit vaan, että mä en osaa vai niinku... Kun tää jotenkin ei näytä mun mielestä kovin hyvältä. Mun pitää käydä katsomaan se video, tekiks varmasti näin. Okei, mä vaan menin vähän niinku huuttiin tai silleen. Siis tää vaan näyttää se kalkku, tos on tolleen niinku... Jos mä teen tällä... Siis tälle ei tää näyttää ihan hyvältä, tää olevuoli. Jos mä teen tolleen, niinku what? Okei, laitetaan nyt vähän huulikiltoa, jos tää auttais. Tai mitä tää huuli... Mitä tää on? Eljyy kai. Siis voi ihan hyvin olla siis silleen, että mä en osannut nyt tehdä näitä. Ja mä tein vähän silleen niinku sotkuisesti. Mut niinku... Mä en tiedä, onko tää ihan mun suosikkitapa tehdä huulis. Mä en niinku kauheasti tykkää tästä niinku miltä tää näyttää itselläni. Siis silti tuolla siinä videossa näytti ihan superhyvältä. Mut tää vaan jotenkin on niinku... En tiedä, onko tää silleen, että ei vaan sovi mun huulille tai jotain. Mutta... Jos mä tekisin tän silleen niinku, jos mä harjoittelisin vähän, niin sitten mä saisin varmaan näyttää ihan semi-okolta, mut nyt tää ei mun mielestä näytä kovin kivalta. Niin joo. Tää oli eka näistä, josta mä en silleen niinku tykännyt kauheesti. Mutta ei se haittaa. 4/5, et niinku oli onnistuneita, niin se on oikeesti ihan superhyvä niinku TikTok-meikkihäkeillä. Joo, mutta tässä on tää niinku final look TikTok-meikkihäkeillä. Enemmänkin tää puoli, koska täällä me tehtiin se niinku edes normi.
Niin, todella. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja ottakaa ihmeessä käyttöön näitä, jos koette hyödylliseksi, kun oikeasti jotkut näistä oli ihan niinku superhyviä, mitkä menee munkin rutiiniin. Mutta tosiaan, peukuttakaa tämä video, tilatkaa mun kanava, seuratkaa mun Instassa ja TikTokissa. Ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Hei hei!